Hei, tänään on toinen päivä maaliskuuta 2019 ja Korso TV:hän perustettiin 2.3.2015, eli siitä on nyt sitten 4 vuotta. Korso TV:llä on tehty aiemminkin joka vuosi tällainen video, että X vuotta Korso TV:n perustamisesta, ja siinä on aina ollut jokin sellainen aihe. Esimerkiksi on kerrottu faktoja Korso TV:stä ja sitten reagoitu vanhoihin videoihin. Mutta tällä kertaa ei ole mitään sellaista, koska mä en oikein tiedä, mitä siihen olisi keksinyt. Niin otetaan vaan tällainen pikainen juhlintavideo tähän sitten. Sellainen olisi mielenkiintoista tietää, että kuinka kauan te olette kattonut Korso TV:tä. Että onko siellä sellaisia, jotka on ollut ihan alusta lähtien mukana ja sitten uudempia katsoja. Niin kertokaa ihmeessä, että kauanko olette ollut mukana. Ja joitain nimiä on tietysti jäänyt mieleen sieltä Korso TV:n historian varrelta sitten sellaisia aktiivisia kommentoijia. Mutta 2019 vuosi nyt. Katsotaan, minkälaisia videoita tulee tehtyä tänä vuonna. Jos teillä on siitä ideoita, niin kertokaa ihmeessä, minkälaista sisältöä haluaisitte nähdä. Ja Korsoon liittyviäkin videoita voisi keksiä jotain uudenlaisia. Nähdään taas ensi viikolla sitten uusien videoiden merkissä. Ja totta kai hissikanavalle tulee hissivideot. Hei hei!